Antti Koivumäki, 2-0 pataa tänään Ilvekseltä Tampereella Spiral-hallilla. Mitkä fiilikset jäi pelistä? Vähän tyhjät fiilikset jäi. Lähdettiin hyvin peliin messiin, mutta sitten Ilves sai tehty ekan puoliskon lyhyen maalin ja meillä oli hyviä paikkoja, mutta ei oikein saatu tehtyä kuitenkaan maaleja. Ja sama oikeastaan toistui sitten tokalla puoliskolla. Niin. Okei. Me ollaan kuultu huhua, että sä oot muuttanut just vastikään Kirkkonummelta Alppilaan stadiin. Mites maalaispoika on Helsingissä pärjännyt ja miten se näkyy sun pelaamisessa? Ihan hyvin on pärjännyt Helsingissä. Vähän mukavampi siellä asua yksin eikä tarvii vanhemmilla asua, mutta en osaa sanoa näkyykö se paljon vielä pelaamisessa. En mä usko, että se pitäisi näkyä mitenkään. Okei. Kiitoksia ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.